No niin, pitkästä aikaa video tänne YouTubeenkin. En oo vissiin kahteen viikkoon tehnyt yhtään videoa. Ja tän videon tarkoituskin on olla semmonen, että miksi en oo tehnyt, ja vähän tämmönen pieni tiedotusvideo. Mut tossa taustalla pyörii kaksi edittiä, mitkä mä oon tehnyt vähän aikaa sitten. Itse asiassa tosi tyytyväinen noihin omiin editteihin, mitkä mä oon saanut aikaiseksi. Jos haluaisitte nähdä edittejä jatkossakin, niin pistäkää kommenttiin. Mut eli miksi mä en oo tehnyt videot, niin mulla ei oikeastaan ole minkälaista motiivia tällä hetkellä tehdä videoita, mulla ei ole ideoita, mä en jaksa pelaa oikeasta kodi enää. Ja en tiedä mitä pitäisi tehdä, että niinku, kun ei porukka syty enää noista kodivideoista ja muistakaan. Mä en tiedä pitäisikö mun tehdä jotain ihan uutta. Laittakaa jotain ideoita, koska mulla ei ole oikeastaan ja mä haluaisin kyllä tehdä videoita jatkossakin, mutta mä en tiedä mitä. Ja tällä hetkellä musta tuntuu siltä, että parasta on pitää pientä taukoa. Tai et keksi jotain ihan uutta, mut jättäkää kommenttia, onks teillä jotain hyviä ideoita. Jättäkää tälle videolle likeen, niin mä tiedän, että mun kannattaa jatkaa. Mä tiedän, miksi mä teen tätä vielä. Mut kiitos. Meikä on Svety, ja nähdään ensi videossa. Peace.